voi olla neuvolollinen joukossa. 12,5. 12,5. Tulee mukana niinku tällainen ihan tähän mukana. 11. 12. Vielä puolilla. Ihan tätä pistää. Sä käyt kertaa tuolla. Kannattaa. Mä luulisin. Älytetään. Siis kulhollinen. Sellainen leivollinen joku. Joo. Ihan tämmöisiä siitä on Nauratko siellä Kanada? En. Tuu itse tekee itselle pännikköjä. No. Niin. Tämä sit nauraa. Niin. Monta banaania me laittaa tänne? Minä tiedän. Banaania. Siinä näette Preussin. En tarvitse banaania. Se ei osaa. Ei se osaa. Sai se auki killaa sinne. Siinä menee 2 banaania. Saat sä laittaa tänne vähän likasuolaa. Mitä aukeaa mulle? Se ei ole avattu. Ihan vähän vaan. 2 kertaa sen verran mitä piti. Oh well. Mä laitan siihen vähän lisää sokeria. Joo. Kyllä se sillä korjaa. Oi. Banaani auki. Niin mitä? Niin. Kettu banaani. Älä Niin, se on kallista. Mika, sä et vaan osaa. Hyvä luoja. Tää banaani toimi pitkä. Kuoriutuu. Okei, mä laitan sinne nyt lisää sokeria. Vittu. Samanlainen kuin sulla. Sunhan se pitäis tietää, Kanadan. Sunhan se pitäisi vielä enemmän. Mitä? Siis ei teistä nyt kuitenkaan tiedä, se oikeesti bisnes. Mitä bisnes? No, mitä Kukaan ei bisnes? tiedä mistään mitään. Okei, missä mä voin sulattaa tän? Paremmin se voisi olla vaikka 5 senttinen. Totta. Tähän Toi kääntöön. on nyt vähän niinku alakantti. Ei se oo edes 5 tuumaa. No, No hei, kyllä se teille kelpaa ihan hyvin kuitenkin. Kyllä mä sen tiedän. mitä? Kyllä se on tullut huomattua. Ai joo. No niin, nyt niin, laitetaan tätä. Niin, vaihdetaan vielä. Niin. Se on hienoa Missä mä voin voita. sulattaa ton? Mennään. Ei älä kukaan. Käistäkin. Onnistuliko se pitää? Me kuvaamaan tuolla vielä. Mikä? Tarvitsen sen rauhaa. Mä surfan näitä. Kamerasta ihan paskalta. Kamerassa vähän jännältä. Jääk. Kännis, kyllä se siellä hyvää tulee.
Here I am. Se niinku seisoo tossa toi. Häh? Paljon niihin menee maitoa. Mitä? Litrasin vähän. Okei. Oikein tiedä. Kun mä vähän suunnittelin silleen, että me voimme tässä koko... Kyllä sä voit siellä kaupassakin käydä. Ei siinä. Saa. Niin tätä aina. Tää. Ei mitään. Paperia huomioon. Ei tiedä. Vaan Tää keittiö oli liian pieni mun egolle. Liian pieni sun 5-metriselle. Niin. Oikeesti musta tuntui ihan joltain stalkerilta, kun mä näet Älä edes kuvailen näitä. Mulla on paisipan. Mulla on veitsi. Mulla on silti mulla on voidaan. jauhopullo, eiku pussi. Mulla on tämmönen hieno sunnuntai. Toka tänään ei oo edes sunnuntai. Mitä mä teen? Tiedä. Mä tarviin apumielellä tähän. Mä en joku apujutu. Mitä kättä? Mä otin toinen työkalu. Siellä on kakkulapio. Anna mulle kakkulapio. Tässä on toi meidän juttu ja tossa on Anna kakkulapio. hyvä luoja. Saa vasta eka. Okei. Tää olisi vielä enemmän katastrofia selkittää. Ota. No ei me nyt enää, ei me ole oikein tarvikkeita enää tehdä uudestaan. No niin, seuraavalle. Seuraavalla kerralla. Kun sä tuut meille. Niin, tai sit mä voin tehdä yhden niistä paistaa. Ei, mutta kun mä tarkoitan ihan taikinasta alkaen. No. Niin. Oi hyvä luoja, se on hieno. Nyt tää alkaa niinku näyttää syötävältä eikä... Tää näyttää karaalta. Ei. Miksi tää paistuu? Koska sä et osaa. Venäjäkin tekee parempia pannuja. Hei, nyt loppu toi. Kertokaa mulle, missä Ivanov tekee pannukakkuja. Multa. Mulle oikeesti, mistä Ivanov tekee pannukakkuja? Multa. Canada! Ukraina, what have you done? Ukraina? Ukraina. Sä mitä nyt oli Ukraina? Miksi sä naurat? Se näyttää ihan omeletilta. Ihan omeletilta. Mä maistan sitä kohtaa. Nyt loppu toi nauru. Canada voi olla makutuomari. Ei kun... Siinä meidän 2 juttua. Ja tuo leikkaa suklaata tuohon meidän... Näitä niitä paikasta. Se on niin pahoja. No ei ne on nyt niin pahoja. Näistä tulee hyviä viimeistään sitten, kun niihin lisää vähän sokeria. Älä sano, että se meni hyvin. En mä halua rikkoa tällaisen kuin kerran. Kerran. Siitä pressure. Niinku 0 kertaa. En mäkään Se oli muutenkin vanha kone, niin siksi. Eli siis. Kuulostaa sitä mukaisesti siltä, että tää menee erittäinkin paljon. Ihan joo, hyvä.
ehkä ihan paras vaihtoehto tähän. Oh my god, se meni rikki. Ei se mennyt. Se meni rikki. Siis tuo, kulha. Se vittua. Se kulha. Holy shit. Nyt hei, tuokaa mulle jotain. Jos on teknisiä ongelmia, me menimme tauolle. Näin paljon lettuja jo. Ja se on... No siellä on nyt jonkin verran vielä sitä. Kyllä sit varmaan tulee aika paljon lisää. Ja me saatiin tuo pöytäkin putsattua ja... Se oli hyvä se meidän. Minä sain. Niin. Siis tuo sai. Ja... Se oli ihan hyvä tuo piittelökin. Se näyttää ihan jännältä. Se näyttää se on tosi jännältä. Mut se on hyvä. Hiljaa. Mut se on hyvä. Siinä on hieno jalka. Ei kun siis käsi. Siinä on hieno käsi. Menee raajasti niistä käsi. Mini jussukkaan. Se on söpö. Mini pancake. Mä vois syödä sitä. Se on täydellinen nimittäin. No en tiedä onko se toiselta puolelta, mutta tältä puolelta. No niin, se näyttää täydelliseltä. Joten mä syön sen. You wanna eat me? No, on tässä toisaalta puolelta tämmönen vähän vaalea, mutta ihan jees. En mä ainoa, joka täällä sotkee, hei. Sä sotket eniten. Hiljaa. Piats. Se johtui teknisistä ongelmista. Ihan hieno. Nyt kun opit vaan silleen fiu. Mä en uskalla. En mä Se menee kohta bröstin päähän. Mulla meni yhden kerran tohon juttuun. No Niin. mieluummin sulle paistit vaan. Niin. Molemmat vois vähän lentää. No. Silleen mihin suuntaan. Se on hieno. Niitä on niin paljon. So much. No onhan mä kehunut tässä, se on muutenkin jo silleen 10 minuuttia Sä ainakin. vähättelet mua koko ajan. No enhän. Naiset. Pitääks mun taas tiskata? Joo. Joka tekee mitä mä No. Niin, se on tosi Niin. Okei, Hänä, sä saat tehdä seuraavan. En mä jaksa. No niin. Mä oon ainoa, joka täällä sotkee. Kato nyt noita. Niinku siis 20 vai? 20 my ass. Niin, toi teki. Täällä on meidän hilloa. Siinä me hiili. Ai niin, siirappi. Ai niin on. Ja sit tossa on mun muumilimppa. Koska muumilimppa. Muumi on... What? No kuitenkin. Niin. Oli hauskaa tehdä ruokaa ja me saimme kokea teknisiä ongelmia ja... ja kaikkea. Ja ylivalumista ja kaikkea. Joku vielä kehtaa vettä, että mä oon ainoa, joka täällä sotkii. Nää. No niin, no mutta tässä oli meidän mahtava video. Jos Tiina haluaa, Tiinuska haluaa sanoa jotain. Tiina, sano jotain. Ei sitten. Kato, siirappia. Ei oo vaahterasiirappia tällä kertaa, koska kaupassa ei ollut. No mut sääd. No mut ihan sama. Siirappia. No niin, hyvä.